tää kamera? Tää on jo. Kaivaa niin saatana syvällisesti. Mulla on bokkeri, mä en mene mistä vai. Mikä ne on se viisi siellä? Kyllä nyt tonne itse kättiin. Joo, Kenen se offroad-peli oli vittu? ei oo kannattanut ajaa. Kun ne lukot olis. Kano ei saa menee vittu mettävöön. Tojo, ei voi jäädä jumi. Häh? Tojo, ei voi jäädä jumi. Niin. Vai miten se meni? Jäi saatana, ei päässyt. Ja heti. Niin. Ette ne tullutkaan tänne